Riihimäki, Vakka-Suomen saaristossa asuva kuvataiteilija. Suomen luonto, meri, puut ja kukat ovat aina olleet minulle suurena inspiraation lähteenä. Galleria Kaijassa esillä oleva teoskokonaisuuteni keskittyy kukkasiin. Maalaukseni ovat usein realistisia ja osin melko yksityiskohtaisiakin. Klassisen taiteen opintoni näkyvät näin maalauksissani. Tauluissani voin myös nähdä symboliikkaa. Jokainen taulu on kuin pieni kertomus elämästä. Maalausteni kukat esitän ikään kuin elävinä hahmoina ja pyrin tuomaan esille niiden erityisen kauneuden. Kukkien värit ja lehtien erilaiset muodot tuovat mukanaan upeita mahdollisuuksia luoda erilaisia tunteita ja tunnelmia. Sommittelen kasveja usein ristikkäin, jolloin niiden varret muodostavat pitsimäisiä kuvioita ja muotoja. Tällä kuvaan elämän verkkoa, jossa ihmisten polut kietoutuvat toisiinsa. Teoskokonaisuus sisältää myös muutaman hieman impressionistisemman maalauksen. Näissä tauluissa olen pyrkinyt tuomaan esille kesän tunnelmaa, niitä lämpimiä hetkiä niityllä verhosten seurassa. Maalausteni yhdistävänä tekijänä on kuitenkin aina kauneus. Haluan luoda hengähdystaukoja elämän kiireiden keskelle, tauluja, joissa valot ja varjo leikkivät keskenään.